No niin, taas ollaan jatkuu. Tässä on avantoja. Ensimmäinen jään reuna alkaa tulla. Kai tää on vielä kestävää on, ettei tänne molahtele. On täällä ainakin kelkkakin mennyt, että luultavasti jos sunistetaan tätä uraa pitkin, niin taas lähdetään tähän suuntaan, kun tohon ei kyllä uskalla mennä yhtään. Et jos sieltä esimerkiksi vaikka putoo, niin sitten putoo ja sitten molahtaa. Saa vilukylvy. Saa kylmän kylvyn. Näin se homma etenee siinäkin tapauksessa, että saa kylmän kylvyn. Siellä joku menee eteenpäin. Me suunnistetaan tästä. Suunnistettaisiko me tätä raidetta pitkin? Ei me taideta. Ehkä tämä raide on sittenkin parempi, kun tässä on tämmösiä, kattokas nyt. Tällaisia hienoja juttuja, noin niitä tarvittaisi näkyä. Mennään tätä pitkin ainakin tähän suuntaan asti ja harjoitukset jatkuu. Näin.